Siitä tulee paska. Tässä on Kari. Tarina. Ei koskaan tiedä, kenet muumitalosta löytää nuksimasta. Oho, oletko sinäkin musta? Nuuska Muikkunen on pauskamala. Aiotko lähaukaa? Sisaresi. Herkkua. Oho. Mitä? Tämän ottaa vaikea nähdä minun. Turvonnut. Tarmuni. Syödään nyt, Nuuska Muikkunen. Ihana tuossa. Lähden ulos muumipeikon kanssa. Tahdotko sinä tulla mukaan? Vai jäätkö mieluummin tänne? Mitä? Tuletko vai et? Tuletko vai et? Mitä? No sinä ei sitten tule vai? Tuletko vai et? Mitä? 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 Niisku. Nyt vittuu. Tuletko vai et? Onkohan ollenkaan mahdollista rakistaa minut? Luura. Kummana. Minä lennän, putkahtan. Poliisitapaus. Nyt saat kyllä luvan kertoa. Oh my god, stop going suck! Can you help me? Minä näin muumipeikon kaan. Sinä tosiaan olet oma muu. Äiti sanoi, että minä olen Muumilaakson kuningas. Sinulla ei ole peni. Sitä, jos todella olet muumipeikko. Muumipeikko. Minä reviin sukkasi. Parempi päästä vasta eroon. Tänä vuonna palasit varhain. Voipi olla. Kerro matkastasi. Joskus toisten muumipeikko.